harrastan liikkuvan maalin ammuntaa, koska tämä on mielestäni haastavin ampumaurheilun laji ja mielenkiintoisempaa kuin paikallaan olen. Mä teen tätä, koska mä haluan voittaa nuorten maailmanmestaruuden. Liikkuvan maalin ammunta on mukavaa, kun tässä voi huomata jo muutaman kuukauden jälkeen, että kehittyy, vaikka vasta aloittanut. Harrastuksen aloittaminen vaatii aika paljon oma-aloitteisuutta, mutta ne voi löytyy kyllä joka seuraavaksi.